Tähän samaan perustaan nyt näitä seuraa semmoiset, tätä kanavaa semmoiset ihmiset, jotka kannattaa Trumpia myöskin. Ja mä kävin tuossa yhdessä livessä läpi sitä, että mullahan on Trumpin solmio ja paidankin meinasi esittää, mutta se sitten olikin väärä paita esille. Mutta siis homma on semmoinen, että se on jakautunut sillä tavalla, että ne ei mieti sitä, että mitä toinen suustaan sylkee, koska nyt kun mä oon katsonut videoita, mitä kerrotaan, että viime päivien tapahtumista, esimerkiksi eilen niin oli kymmenittäin videoita, jos sanottiin, että katsokaa nyt, mitä se Trump sanoo. Ei se sano yhtään mitään. Ja siellä oli muun muassa semmoinen tilanne, että eilen toi Trump levitteli käsiä niin tyypilliseen tapaan näin ja näytti, tossa on mulla ympärillä nämä kaikki turvalasit, kattokaa. Nyt, jos joku ampuu mua, niin sen jälkeen lehdistön edustajat kuolee, ja kun ne on fake news-lehdistöä, niin niitä saa ampua, olkaa hyvä vaan, minä en välitä. Että tämmöisiä lauseita, ihan käsittämättä, ei haittaa minua. Ei, se on aika kova teksti, niin kun, jos hänestä tulee USA presidentti, niin kuinka nopeasti tuommoiset lausahdukset unohdetaan vai ruvetaanko niitä kaivaa uudestaan, epäilen. Mutta onhan siihen niin kun, hyvin persoonallinen kaveri on kyseessä tämä Trump. On, ja mä tykkäsin hänestä, niin kuin me ollaan keskusteltu aikaisemmin, mä olin hänen kannattajansa aikaisemmin, vaikka mä tykännyt siitä hänen huutamistyylistään diiliohjelmassa ja